Voi hitsi, se on ihan vinossa. No. Ole hyvä. Ihanosti. Ups. Odota. Ole hyvä. Sinne meni. Mihin se hävisi se yksi? Eikö se on tossa? No sitten Oho. Kokeillaanpas vielä yhtä. Leili tykkää tempuista. Sivulle. Maahan. Hyvä. Mennään kattoo vähän hilleen. Mennään vähän katsomaan hilleen. Huhhuh. Huhhuh. Hei juman kautta, nauhoittaako tää hei koko ajan?